Mä oon Leena ja oon täällä Jyväskylän toimistolla nykyään Rainmakerilla ja teen asiakaspalvelua. Mä oon tehnyt tätä työtä nyt 2,5 vuotta. Viimeimmäksi ennen nyt tätä työtä niin mä olin sitten kouluttajana. Eli kiersin ympäri Suomea. No mut sai vaihtaa alaa se, että kun se mun edellinen työ oli matkatyötä, se kävi sen verran raskaaksi, että sitten halusin sitten jotain muuta. No mun aiemmissa töissä on ollut hyötyä tähän, koska olen kouluttanut asiakaspalvelua. Nyt on sitten saanut niitä oppeja sitten laittaa käytäntöön. No siis jos joku miettii asiakaspalvelua tai jos tykkää olla ihmisten kanssa tekemisissä ja tykkää auttaa ihmisiä, tää on tosi kiva homma. Tosi vähän on, kun ihmiset pelkää hirveästi sitä, että tulee hirveästi niitä valituksia. Toki tulee valituksiakin, mutta tosi vähän on sitten semmoisia ihmisiä, jotka on tosi inhottavia. Että paljon enemmän on siellä positiivisen puolella. Tässähän on varsinkin nuorille, että jos itse olisin nuorempi, niin minä lähtisin Torreviehaan, että pääsee kokeilemaan tällaista työtä ja vielä ulkomailla, niin ehdottomasti kannattaa kokeilla.